Sen moro, sen moro. Joo. Niin. Menee niinku hermo saatana. Annetaan tosta etusivu. Ollaan täällä paskapuukissa, Facebookissa. Jari. Mä oon tämmönen niinku, tämmönen neste, että Tommi, mitä korkeakoulu on käynyt? Vittu, mä en oo käynyt mitään korkeakoulua, saatana. Mutta siis tää valintoja tulee sitten Tampereen yliopistoon Nokian ammattioppilaitos. TAKK Tampereen aikuiskoulutuskeskus. Muu korkeakoulu tai yliopisto. Laitetaan TAKK. Sitten seuraava. Mitä elokuvia olet nähnyt? No voi vittu. Mua kiinnosta saatana. Paska vittu, varmaan kaikki nää saatana on nähnyt, mutta ei kiinnosta, perkele. Pitääkö jumalauta painaa klikata, että mitä helvettiin näitä niinku kattoo näitä elokuvia vai mitä ei saatana. Painetaan tuolla seuraava. Tämmönen tähän nykyään Facebookki paskapukki. Mistä urheilijoista tykkää tuon? Teemu Selänne, Kaisa Mäkäräinen, Pekka Rinne. Sitten next team. Rautavaara, Enni Rukajärvi, Matti Nykänen. No. Kaisa Selänne on... Selänne on aina Selänne, mutta... Mutta renttu kun olen, niin laitetaan tuo Nykänen nyt sitten, että se oli kannus. Laitetaan siitä. En mä nyt sitä halua tykätä, mutta pakko tästä on painaa, saatana. Tapahtu, mitä tapahtuu. Ei tavaru mitään. En mä nyt halua sitä likata, saatana. Seuraava. Mistä joukkueesta tykkäät? Mistä joukkueesta tykkäät? No voi vittu, mä en halua mitään helvetin mainoksia, saatana, sun muuta vaan. No niin, profiili päivitetty. No, ei sinä mitään. Se on sitten niin painotas etusivuutus. Niin. No joo, se tulee vähän. Rebel tyttö. Mutta niin se on saatana niin sama asia se on sitten niin taas. Seuraavana päivänä kysyn samat asiat uudelleen. Ja tämmönen on tämä niin kuin paskapuukki. Facebook on paskapuukki. Näin. Paskapuukki tunnelmi. Kato, se ei kysynyt mitään. No niin. Joo, so... Moi.